Tämä on Pilvessä podcast. Puhutaan aiheista, joilla otetaan rakettilähtö parempaan huomiseen pilvessä. Ja sen reunoilla. Minun nimeni on Kimmo Haapavuori. Ja minä olen Timo Haapavuori. Tervetuloa mukaan. Tervehdys kuulijoille ja tosi mukava pitkästä aikaa itsekin olla mukana Pilvessä podcastissa. Olen siis Kimmo Haapavuori ja tänään olen saanut vieraaksi Atotsin toimitusjohtaja Mikko Leinosen. Tervetuloa. Kiitos, kiva olla täällä. Kerro alkuun hei vähän, että kuka on Mikko Leinonen? No, Mikko Leinonen on tämmöisen esihenkilöttömän ja johtajattoman organisaation ainut johtaja. Eli titteli on toimitusjohtaja, mutta oikeasti mä oon enemmän tämmöinen kammenkääntäjä. Eli mun tehtävä on edistää asioita meidän firmassa ja firma on kuitenkin jo sen kokoinen, että on ihan hyvä, että on joku henkilö, joka on dedikoitu ihan vaan siihen, että firman asiat menee eteenpäin. Juuri näin. Joo, teillä on ihan mielenkiintoinen tämä organisaatio. Siitäkin saisi varmaan oman podcastinsa, mutta tänään meillä on aiheena tämmöiset vähän niin kuin vihreät asiat, mitkä tänä päivänä kovasti on esillä ja jotka totta kai on erittäin tärkeitä. Tänään lähinnä puhutaan sitten niin kuin IT- ja ohjelmistokehityksen energiatehokkuudesta, niin jos lähdetään niin kuin tavallaan perusteista, että mitä se energiatehokkuus oikeastaan on. No, energiatehokkuus on oikeastaan sitä, että on jonkunlainen inputti asialla, ja inputti on se virtamäärä, wattimäärä, mikä sinne menee sisään, ja output on sitten se haluttu lopputulos, mikä sillä saadaan aikaan. Että ajatellaan vaikka hehkulampua. Hehkulamppu oli ennen semmoinen perinteisen mallinen, jonnekka meni 40 wattia tai 60 wattia sisään, ja sieltä saatiin outputtina sitten ulos se valo. No, siinä meni hirveän määrä energiaa hukkaan lämmön muodossa, koska hehkulamppu tuottaa valtavan määrän energiaa. Ja sitten rupesi tulemaan nämä energiansäästölamput ja LED-lamput ja sitten sillä samalla inputilla, tai itse asiassa huomattavasti pienemmällä inputilla, eli vaan muutamalla wattilla saatiinkin se ihan tismalleen sama outputti, eli haluttu lopputulos, että huone valaistuu sitten ulos. Et se on käytännössä tiiviisti sitä, että mitä pienemmällä energiamäärällä saadaan aikaan haluttu lopputulos, niin sitä energiatehokkaampi se järjestelmä silloin on. Kyllä. Just näin, eli tosiaan siinä tavallaan se energiatehokkuus tuossa hehkulampua jutussa on nimenomaan siinä, että se menee siihen lämmön tuottamiseen hirveän iso määrä siitä energiasta, ja sitä, kun ei haettu se lämmöntuottoa, niin silloin se on tavallaan niin kuin hukkaa. Juurikin näin. Kyllä. No mitä sitten, jos mennään tuohon ohjelmistokehityksen puolelle, niin mitä se energiatehokkuus niin kuin siellä voisi tarkoittaa? No, se oikeastaan tarkoittaa ihan samoja asioita, että jos ajatellaan, että mitä tahansa järjestelmää, niin ne toteuttaa myös jonkunlaisen funktion. Sen on tarkoitus sille loppukäyttäjälleen toteuttaa joku asia. Ja että miten pienellä energiamäärällä se pystytään sieltä alkupäästä lähtemään purkamaan, että saadaan se haluttu lopputulos, niin määrittää, että kuinka energiatehokkaasti se toimii. Et siinä on sitten toki monta näkökulmaa, että miten se toimii. Et jos ajatellaan vaikka jotain pikkusen kompleksisempaa systeemiä kuin joku hehkulamppu, niin ajatellaan vaikka jääkaappipakastinta. Niin se jääkaappipakastimen energiatehokkuus, 70-luvullahan se oli aivan surkea. Ne kulutti aivan valtavan määrän energiaa, samoin kuin autot kulutti älyttömän määrän bensaa 70-luvulla. Et ne on tullut kaikki energiatehokkaammaksi. Ja kun se on osiensa summa, eli jääkaappipakastimessa siinä on kiinnitetty huomio tiivisteisiin ja runkomateriaaleihin ja kylmäaineisiin ja kompressoriin, että kaikki toimii pikkusen tehokkaammin. Ja kokonaisuudessaan ne sitten sillä samalla inputilla tai pienemmällä inputilla pystyy tuottamaan sen saman outputin, eli viilentämään sen ruoan ja pitämään sen kylmänä. Niin ohjelmistokehityksessä sitten taas tämä kehitys on mennyt päinvastaiseen suuntaan. Se on varmaan ainut ala maailmassa, missä se kehitys on mennyt ihan päinvastaiseen suuntaan. Eli jos mietitään, että kun 69 käytiin kuussa, niin se ohjelmisto, mikä siinä oli, niin siinä oli 40 000 riviä assemblerilla kirjoitettua koodia koko järjestelmässä. Oli aivan ääretön niukkuus kaikesta, oli äärimmäisen vähän laskentatehoa, oli äärimmäisen vähän muistia. Tiedonsiirtolinkit oli aika onnettomia. Ei ollut ihan hirveätä semmoista pilvilaskentaa maan päällä, mitä siinä tapahtuisi. Jos mietit sitä vaikka tuota kuutehtävää, niin jos semmoinen tehtäisiin tänä päivänä, niin riittäisikö 200 miljoonaa riviä koodia yhteensä niihin ohjausjärjestelmiin? En osaa sanoa. Mutta joka tapauksessa siinä osa siitä laskennasta tehtäisiin paikallisesti ja osa siitä varmaan tehtäisiin pilvilaskentana maan päällä. Ja sitten siellä on joku kohtuullisen tehokas tiedonsiirtolinkki, mikä veisi sen. Mutta pointtina se, että se kokonaisenergiajälki
minkä se koko tehtävä sitten tietojärjestelmiensä puolesta tuottaisi, olisi hyvin moninkertainen siihen, mitä se oli silloin 69. Niin siinä tosiaan silloin 69 vuonna tosiaan, kun sitä laskentatehoa oli rajallinen määrä, niin se oli pakko käyttää hirveän tehokkaasti. Tänä päivänä meillä laskentateho, jos nyt karrikoi, niin on saatavilla ihan niin paljon kuin me tarvitaan, niin tavallaan se mahdollistaa sen hukan siellä. Joo, ja se on siis pitkäänhän on ollut käytäntönä tämä, että niin kuin rautaa rajalle, että siinä kohtaa, kun rupeaa järjestelmä tökkimään, niin ei mietitäkään sitä, että voisiko tämä järjestelmä jotenkin tehdä tehokkaammin tai tehdä tämän vähemmän resursseja kuluttavaksi, vaan hommataan lisää rautaa rajalle, että kyllä sieltä AWS:stä tai mistä vaan saa kyllä aina lisää tilaa. Ja niin kauan kuin Moorellakin on ollut voimassa, niin kauan meillä on tullut koko ajan vaan enemmän ja lisää ja lisää. Ja myös ohjelmistokehittäjät on pystynyt elämään tämmöisessä yltäkylläisyyden ajassa. Aina on tullut se seuraava juttu, joka on ehkä helpottanut, seuraava teknologia, joka on helpottanut sitä ohjelmistokehitystä itsessään. Mutta sitten se on tehty sen niin kuin energiatehokkuuden kustannuksella, että kyllähän nämä vanhat laitteistoläheiset kielet, niin ne on huomattavasti energiatehokkaampia kuin nyt sitten mitä nämä nykyiset on, mitkä on pääsääntöisesti käytössä. Niin, kyllähän se hyvin usein nimenomaan on se, että jos niin kun rupeaa tökkimään, niin silloin nimenomaan lähdetään kasvattamaan prosessoritehoa tai muistinmäärää tai jotakin tämmöistä. Hyvin harvoin lähdetään miettimään, että mitä me voitaisiin tehdä, jotta tämä nykyinen kapasiteetti riittäisi ja me voitaisiin niin tehdä asiaa tehokkaammin. Kyllä, joo, juuri näin. Ja sitten se, että mitä monesti yritykset ei edes ymmärrä, on sitä, että siinä on valtava myös säästö, ihan taloudellinen säästö mahdollisesti saatavilla, että isoimmat toimijat käyttää miljoonia heidän omiin pilvipalveluihinsa, missä heillä järjestelmät pyörii. Ja nyt kun me on kehitetty ensimmäisenä maailmassa tämmöinen ohjelmistojen energiatehokkuuden auditointimenetelmä, eli millä voidaan määrittää se energiatehokkuustaso, jolla se nykyinen ohjelmisto pyörii. Me on todettu, että se säästöpotentiaali on hyvin tyypillisesti jossain 10 ja 30% välillä, riippuen toki järjestelmästä. Mutta ilman, että mistään tarvii luopua. Ja se, kun voidaan tuommoinen määrä säästää energiaa, niin se näkyy suunnilleen samassa suhteessa myös sinne palvelin kustannusten puoleen. Eli sehän on se asia, mistä se AWS tai Azure tai Google Cloud tai mikä ikinä se onkaan, niin maksaa sen sähkölaskunsa. Niin jos sä saat pienennettyä sen oman tietojärjestelmän energiankulutusta muuttamalla sen toimintaa, niin sä saat pienennettyä sitä sun omaa pilvikustannusta yhtä lailla. Ja siinä on niin kuin iso insentiivi silloin lähteä myös miettimään noita puolta, mutta on vaan ollut helpompaa hommaa lisää sitä rautaa rajalle ja maksaa vähän enemmän. Ja toisaalta tämä on myös ollut aina semmoinen vähän propelihattupäinen homma, että ei se talousjohtaja ole ymmärtänyt niin kuin kyseenalaistaakaan sitä, että kun se teknologiajohtaja on tullut ja sanonut, että meidän tarvii just laittaa tämän verran Azureen lisää rahaa, niin sitten sinne on laitettu. Aivan. Niin, yleensähän raha toimii keskimäärin aika hyvänä motiivina, mutta tässä se ehkä ei ole toiminut niin hirveän hyvin, että tietysti kun sitä kapasiteettia saa rahalla lisää, niin sitä on hankittu ja tosiaan se rahakustannus on siinä niin kuin yhtenä ja sitten se vaikuttaa kaikkeen siellä taustalla ja sitä kautta se siihen energiamäärään sitten myöskin. Ja tietysti on aika pitkä polku tavallaan, jos lähtee miettimään, että mitä kaikkea siellä tapahtuu konesaleissa ja tosiaan energiatuotantoa, jos mennään ihan niin kuin tavallaan sinne teollisuuspäähän, niin siellä niin kuin monessa kohdassa sitten niin kuin rattaat rahahtelee eteenpäin niin kuin sitä mukaan, kun kapasiteetin käyttöä kasvatetaan. Kyllä, joo. Joo, yleensä puhutaan tämmöisestä, niin kuin, mitä se yritys itse voi tehdä sen eteen, niin siinä on niin kuin 4 tämmöistä näkökulmaa. Että yksi on niin kuin hyötykäyttö, eli se, että varmistetaan se, että se järjestelmä pyörii ainoastaan silloin, kun siellä on käyttöä päällä. Eli ajatellaan vaikka, mä olin messukeskuksessa tuossa alihankintamessuilla ja nyt 3 päivää siellä painamassa ja jos ajatellaan, että se alihankintamessusali olisi jonkunlainen tietojärjestelmä ja se valaistusjärjestelmä siellä on nyt se tietojärjestelmä, niin siellä on todennäköisesti jonkunlainen valaistusautomatiikka sen suhteen, että ne valot on päällä vaan silloin, kun siellä on liikennettä. Niin tämä ihan sama näkökulma myös tässä niin kuin ohjelmistopuolella pitäisi ihan yhtä lailla täyttyä. Eli järjestelmä toimii päällä, palvelimia pidetään päällä ainoastaan silloin, kun siellä on liikennettä. Että jos sulla on järjestelmä, jota käytetään vain 8–4,
niin onko järkeä pitää palvelimia päällä samalla teholla koko sitä aikaa? Ei välttämättä. Että tuommoisessa tapauksessa ehkä kannattaisi rakentaa vaikka joku serverless-tyyppinen ratkaisu. Kyllä, joo. Ja sitten yhtenä näkökulmana on sitten tämä sijainti, eli ylipäänsä niiden palvelivien fyysinen sijainti. Se, että missä se loppukäyttäjä on, niin sehän vie itse asiassa valtavan paljon enemmän energiaa, että jos ne palvelinsalit, missä sitä järjestelmää itsessään ajetaan, sijaitsee vaikka Yhdysvalloissa, ja kun käyttäjä on Suomessa, Tampereella, että jos tamperelainen yritys taas ja se on tamperelainen käyttäjä, niin se on huomattavan paljon pienempi määrä energiaa, mikä kuluu siinä, että sitä, ihan fyysinen etäisyys, se, että siinä tiedon siirrossa, minkälaisten solmujen kautta se kulkee, minkälaisen matkan kautta se kulkee, jo määrittää niin kuin yhtenä näkökulmana sitä, että sillä voi jo itsessään myöskin optimoida sitä energiankulutusta, että valitsee sen palvelimet itseään läheltä ja käyttäjäkuntaa läheltä. Kyllä. Ennen vanhaan tuohon palvelinten etäisyyteen niin kun kiinnitettiin enemmän huomioon sitä kautta justiinsa, koska ne viiveet kasvoivat, jos palvelu oli hirveän kaukana käyttäjästä, niin, se ajoi siihen, että haluttiin palvelimet lähelle. Tänä päivänä, kun yhteydet on kehittynyt, niin tavallaan sillä etäisyydellä ei siinä mielessä ole enää väliä, ja sitten on tavallaan unohtunut, että mitä muuta siihen liittyy. Niin, mutta toisaalta toi on mielenkiintoinen, kun nostit tämän. Ajattelepas nettisivujen latausaikoja. Miten paljon meillä on nettiyhteyksien nopeudet kasvanut tässä viimeisten 10-15 vuoden aikana. Ja edelleen se nettisivu, ei se ole siellä saman tien auki, kun sä klikkaat sitä auki. Se vaan tarkoittaa sitä, että ne on tosi paljon raskaampia. Nettisivujen latausajat on pysynyt aika vakiona viimeisen 15 vuotta. Mutta se syy on vaan siinä, ja meillä on tullut tehokkaammat vehkeet ja meillä on tullut nopeammat tiedonsiirtoyhteydet, mutta aika on edelleen sama. Se vaan kertoo siitä, että on voitu tehdä se raskaampi sitten sivusto. Siellä on enemmän erilaista mediasisältöä mukana ja sitä ei ole ehkä tarvinnut miettiäkään niin tarkasti. 90-luvulla se sivusto oli semmoinen, että siellä on suunnilleen pelkkää tekstiä ja joku typerän näköinen graafi, joka on yritetty mahdollisimman pieneksi sitten tehdä, niin tämä niin kuin näkyy hyvin tässä. Ja toi on itse asiassa yksi näistä 4 osa-alueista on sitten tämä niin kuin koko. Joo. Järjestelmien koko, että jos sä pystyt tekemään jonkun prosessin niin, että se on tietosisällöllisesti vaan mahdollisimman pieni, niin se on aina silloin huomattavasti myös energiatehokkaampi. Niin kyllähän ennen vanhaan, kun nettisivuja tehtiin, niin kun laitettiin vaikka kuvia nettisivuille, niin kyllähän ne pienennettiin niin pieneksi kuin vaan niin kuin se suurin piirtein resoluutio niin kesti sen kattelun. Joo. Tänä päivänä ei paljon mietitä, että paljonko se kuva se heitetään sinne, vaikka se veisi niin kuin isojakin määriä. On se joo, just näin. Ja sitten mietit, että minkälaisia määrä meillä on tämmöistä teräväpiirtosisältöä. Että jossain luin artikkelin, että jos sä katsot 4K-leffan Netflixistä ja se energiakulutus, ja sä teet sen mobiiliverkon yli jonkun 5G-yhteyden kautta, niin se energiankulutus on suunnilleen sähkösaunan verran siinä. Aivan. Silloin sä käytät niin kuin energiatehottominta tiedonsiirtomenetelmää vielä siihen sen katsomiseen, ja sitten sulla liikkuu ihan valtava määrä dataa siinä. Että, jos sä vertaat taas sitä Full HD-sisältöä, niin siinä oli muistaakseni 5-kertainen energiankulutusero, että katsot jonkun sisällön Full HD:na tai 4K:na. Ja Full HD:stä, jos vertaat taas sitten HD-tason, eli 720, niin muistaakseni 4-kertainen oli siinä taas ero. Eli se pienenee tosi paljon se energian kulutus ylipäänsä siinä, että kun sä rupeat menemään pienempään resoluutioon. Eli nyt vinkki kaikille meidän katsojille, että joka katsoo YouTubessa tätä niin älkää katsoko YouTubessa, meissä ei ole mitään nähtävää, vaan kuunnelkaa tämä niin pelkkänä ääniversiona. Joo, just näin. Joo, ja ja ylipäänsä se on mun mielestä hullua, että porukka katsoo mobiiliyhteydellä teräväpiirtosisältöä jollain kännykän kokoisella näytöllä, ja siellä sä katsot jotain kissavideoa. Aivan. Minkä takia järjestelmiä jo ei valmiiksi optimoida niin, että jos sä katot sitä järjestelmää semmoisella laitteistolla, että sä et voi saada siihen outputtiin, eli se on se, mikä järjestelmä siinä kohtaa pitää tehdä, että sä näet sen mediasisällön ja saat sen jonkun elämyksellisyyden siitä. Niin mun silmät ei ainakaan erota eroa tästä mun tämän kokoiselta kännykältä, joka ehkä kameraan näkyy, niin sitä, että onko tämä nyt 720 vai Full HD-sisältöä. Juuri näin. Ja erityisesti jos mä katson sitä kissavideoa siitä, niin mä voin ehkä sietää sen jopa 480. Niin, kyllä. Erittäin hyvä nosto. Joo. Mutta tämä on niinku asia, mikä
se on ihmiselle ja kuluttajalle tosi näkymätön. Just se siinä varmaan on iso ongelma, että tavallaan sitä ei niin kuin oikeastaan juuri kukaan osaa ajatella, ei tule mieleen koko asia. Joo, ja jos sä mietit sillä tavalla, että sä meet kuluttajana ja käytin jääkaappipakastin esimerkkiä, niin jos sä meet kuluttajana Giganttiin, niin sä näet sieltä suoraan wattimäärän, paljonko tämä kuluttaa. Sä tiedät, että miten energiatehokkaasti tämä on tehty. Siellä on energiamerkki, se on A, B, C, D, E, se on vihreä tai se on punainen. Se on aika helppo silloin erottaa siitä, että minkälaista valintaa mä oon nyt kuluttajana tekemässä, kun mä ostan tämän tuotteen. Kyllä. Mutta ajattele, kun ostat softaa, tai meet vaikka Play-kauppaan ja lataat jonkun appin sieltä. Kuinka paljon sä tiedät siitä energian kulutuksesta, siitä kokonaisenergiajalanjäljestä, minkä se appi muodostaa, kun otetaan huomioon sun päätelaite ja sitten otetaan kaikki tiedonsiirto, mitä siihen liittyy, otetaan mahdollinen pilvilaskenta. Sä et tiedä yhtään mitään, sä tiedät paljonko se vie tilaa. Näinpä. Ja se on mun mielestä aivan hullu tilanne. ICT-ala kuluttaa tällä hetkellä 10% koko globaalista energiankulutuksesta. 10%. Se kasvaa 5-9% joka vuosi. Joo. Ennuste on, että 2030 20% globaalista energiankulutuksesta tulee ICT-alasta. Niistä meidän kissavideoista, mitä me katsellaan, tai Netflix-sisällöistä. Kyllä, ihan posketon määrä. Ja se on siis tällä hetkellä jo 2 kertaa lentoliikenteen energiankulutuksen verran, mitä ICT-ala kuluttaa. Näinpä. Ja miten paljon meillä puhutaan siitä, että mikä on lentoliikenteen vaikutus tai ilmastonmuutokseen tai edes yksityisautoiluun tai minkä tahansa tällaisen asian. Ja miten vähän meillä puhutaan tästä ICT-alasta. Niin, mistä se johtuu, että se on jäänyt niin kuin oikeastaan täysin vaille huomioon? No se on juurikin tämä, että se on niin näkymätöntä sille kuluttajalle itselleen. Ei se sun kännykkä itsessään kuluta niin hirveästi virtaa. Se virran kulutus tapahtuu jossain ihan muualla. Se tapahtuu niissä palvelinsaleissa ja se tapahtuu niissä erilaisissa tiedonsiirtolinkeissä riippuen siitä, että mikä se menetelmä nyt on, tapahtuu tukiasemissa ja tämän tyyppisissä. Se on näkymätöntä kuluttajalle. Kyllä. Ja sitten taas regulaatio on toki siinä ollut isona syynä sitten myös yhtä lailla taustalla. Eli että jos sä, kun kuluttajana menet ostamaan sitä viihdeelektroniikkaa tai se jääkaappipakastime, niin siellä on pakollisena olla se energiamerkki, mutta ei tässä taas softapuolessa ole minkäänlaista regulaatio vielä olemassa, että tämä on edelleen niin tuoretta alaa ollut, että ei ole semmoisia yhteneväisiä mekanismeja rakennettu sille, että voitaisiin arvottaa nuo asiat. Että jääkaappipakastimia on tosi helppo verrata keskenään ja niille on helppo silloin määrittää se, mutta kun käytännössä jokainen tietojärjestelmä on vähän erilainen, niin niitä on aika vaikea verrata silloin keskenään. Tämä meidän auditointikriteeristö, mitä me tehtiin, niin sehän pyrkii juuri tähän, että me voitaisiin arvioida sitä tietojärjestelmän energiatehokkuutta riippumatta siitä, että mikä se funktio on, antamalla sille semmoisen arvon. Eli että nyt tämä järjestelmä toimii tasolla 54/100 vaikka. Ja sitten me suositellaan, että tälle kannattaisi tehdä tämmöiset ja tämmöiset toimenpiteet. Tällä päästäisiin tasoon 84/100. No nyt kun tätä ei ole lähdetty heti alusta lähtien suunnittelemaan ehkä parhailla mahdollisilla menetelmillä, ei ole mitään järkeä lähteä pyrkimään tuohon 100/100 tasoon. Maksaisi ihan liikaa, kannattaa ennemmin kirjoittaa uusi järjestelmä. Mutta nämä low hanging fruitit on tässä. Pistäkää nuo turhat palvelimet kiinni ja tehkää noille tietokannoille, mitä tuossa on jotain. Ja sillä saadaan vaikka se ensimmäinen 10-15% sieltä pois ja sitten siellä on se joku osa-alue, mikä vaatii ehkä jonkun verran duunia. Mutta sitten pystytään myös tekemään ihan niin kuin arvio siitä, että mitä se vaatii ja suunnilleen mitä se maksaa. Että jos nämä osa-alueet ja toimenpidesuositukset toteutetaan. Ja tässä näkyy sitten niin kuin hintalappu tälle tehtävälle työlle, mutta sitten siinä näkyy myös säästöt. Eli että jos sä säästät sen 10-30% siitä sun tietojärjestelmän energiakulusta sillä, että siihen tehdään jonkinlaisia toimenpiteitä, ja jos se pyörii miljoonissa se järjestelmien ylläpito, niin kyllä sitä kannattaa myös jonkun verran maksaa, että sitä optimoi sitä energiaa tai sitä sisältöä sitten, että se kantaa kuitenkin vuosiksi eteenpäin. Niin, te tosiaan nyt tämmöistä optimointia teette, niin minkämoisia keskusteluja te käytte ihmisten kanssa tästä aiheesta, minkämoisia niin kommentteja ja argumentteja ja minkämoisia myyntispiikkejä teillä siellä on? Voi kuule varmaan ihan yhtä monta kuin mitä on erilaisia. Kaikkihan kuvittelee, että heidän tietojärjestelmä on se tosi uniikeinen. Että meillä nyt on tässä tämmöistä ja tämmöistä, niin ei tätä nyt varmaan voi.
Mutta kyllä se käytännössä joka tapauksessa siellä on aina löydetty ne semmoiset asiat, että ehkä sillä asiakkaalla on ollut jo jonkunlainen haju niistä asioista, että ehkä tässä olisi jotain perää, mutta sitten kun se näkee myös sitten sen jälkeen niitä ihan lukemia, että me asennetaan sinne tietynlaisia komponentteja sinne järjestelmään ja tutkitaan sitä koodia ja tutkitaan sitä arkkitehtuuria, kun tehdään tämmöistä auditointia. Ja sitten sen jälkeen, kun me annetaan ne suositukset ja me tehdään laskelmat siitä, että mikä on se mahdollinen säästöpotentiaali ihan suoraan siinä sähkönkulutuksessa, energiankulutuksessa, kun sitten hiilidioksidipäästöissä, kun sitten euroista, niin kyllä se sitten avaa sitten vähän sitä silmiä myös sille asiakkaalle, että ehkä tässä olisi sittenkin meidänkin kohdalla jotain tehtävää. Niin, sanoit noista low-hanging fruiteista, niin pystyykö sanoa jonkun, mikä tavallaan useimmiten tulee vastaan, että mikä on semmoinen, millä pystyttäisiin pääsemään liikenteeseen tässä asiassa? No varmaan itse asiassa toi, mitä just sanoinkin, että siellä on monesti on semmoisia jotain turhia palveluita, jotka on päällä, joita sammuttamalla tai ainakin ajastamalla niiden toimintaa, niin pystytään jo ihan muutamalla klikkauksella saamaan sitä tehostettua. Mutta ei voi sanoa semmoista niin kuin yksittäistä asiaa, että ne liittyy siihen niin kuin palvelin käyttöön, palvelimeten ylläpitoon, ne liittyy tietokantoihin, tietokantojen käyttämiseen, tämän tyyppisiin asioihin niin kuin hyvin tyypillisesti. Joo. Kun te ohjelmistotalojen kanssa keskustelette näistä, niin onko ne yleensä niin kuin, kuinka uutta asiaa sitten näille ihmisille, että onko se niin kuin onko se tavallaan semmoista ajattelua olemassa vielä juuri ollenkaan edes siellä ohjelmistotaloissa? Vai onko se niin kuin tavallaan ollaan aina uuden äärellä? Mä luulen, että tämän aiheen piirissä ollaan vielä tosi uuden äärellä. Ja se on mun mielestä tosi jännä. Nyt on LUT-yliopistosta on valmistunut ensimmäinen porukka, jota on koulutettu ihan yliopistotasolla tähän vihreiseen ohjelmistokehitykseen. Mitä se tarkoittaa, mitä sen sisältöjä on. Mutta muuten tämä niin kuin yltäkylläisyyden aika, mikä on ollut, on ehkä vienyt sitä ajatusmaailmaa siihen suuntaan, että ei näistä asioista niin paljon tarvitse välittää. Että porukka, joka näitä ohjelmistoja tällä hetkellä kehittää, ei ole ollut koulutettua tähän aiheeseen. Me ollaan tällä hetkellä Suomen ainut koulutustaho, joka järjestää sitten ihan ohjelmistokehitystiimeille koulutuksia. Meillä on Profession kanssa yhteistyössä tulossa myös ihan avoin koulutus tässä nyt marraskuussa. Meidän pääarkkitehti, tai energiatehokkuushankkeen pääarkkitehti Koistinaho Jarkko on vetämässä sitä, että tässä voi markkinoida nyt sitäkin yhtä lailla. Ehdottomasti. No miten sä näet tosiaan, että kun ajatellaan vaikka sitä lentoliikennettä tai autoliikennettä, niin näistähän keskustellaan aktiivisesti ja tavallaan kaikilla on sitten joku mielipide ja näin poispäin, niin mitä pitäisi tapahtua tai tehdä, että tämä aihe jotenkin niin kuin nousisi isommin keskusteluun, että se saisi mediatilaa ja sitä kautta niin kuin tähän niin kuin tarvittaisiin enemmän kiinni? Se pitäisi saada jotenkin enemmän niin kuin kansanlähtöiseksi semmoiseksi, että tämä pitäisi saada enemmän silleen, että tästä olisi niin kuin valtamediassa semmoista, tuotaisiin sen konkreettisten esimerkkien kautta vahvemmin esille se keskusteluun. Juuri tämä, että mitä se yksittäinen kuluttaja, minkälaiset valinnat siinä hänen toiminnassaan vaikuttaa siihen energian kulutukseen. Mua on jopa niin kuin haastettu siitä, että minkä takia niin kuin se on ylipäänsä tärkeää puhua tästä energian kulutuksesta. Et kun meillähän on nämä hiilidioksidipäästötavoitteet, on vaan nämä niin kuin jutut, mutta kaikki julkisella sektorilla melkein kaikki tahot on julistanut jonkunlaisen hiilineutraaliustavoitteen, että 2030 me ollaan hiilineutraalia. Tampereen kaupunki on yksi semmoinen, Helsingin kaupunki on yksi semmoinen. Mutta nämä niin kuin, tämä sitten taas tämä tietojärjestelmäpuoli on niilläkin niin kuin hyvin kypsymätön sen suhteen. Että kun ei sielläkään ole ymmärrystä, että ottaa huomioon, kun ei edes tiedetä oikein, että kenenkä päästöihin nämä kuuluu. Eli jos mulla on nyt tämä tietojärjestelmä ja mä ajan sitä siellä AVS:ssä, niin onko nämä nyt mun päästöjä vai kuuluuko nämä AVS:n päästöihin? Erittäin hyvä pointti. Ja sä helposti ajattelet, että nämähän kuuluu tuon AVS:n päästöihin, kun niillä on nämä konesalit, mutta ei, kun itse asiassa ne kuuluu sun päästöihin, niin. Koska sä omistat sen tietojärjestelmän. Kyllä, että AVS vaan tarjoaa
tarjoaa sulle sen, mitä sä pyydät sieltä AWS:ltä, että eihän se niin kuin lähde puuttumaan siihen, että jos sä haluat käyttää tällä tavalla sitä heidän kapasiteettia, niin eikä heillä siihen ole sanottavaa. Joo. Ja nythän me eletään tosi mielenkiintoisia aikoja, että nyt kun tämä ESG-raportointi on tulossa, ja ensi vuodesta eteenpäin kaikki yli 50 miljoonaa vaihtavat firmat plus kaikki pörssiyritykset joutuu raportoimaan tämän oman myös ympäristövastuupuolensa, eli ESG:ssä tulee environmental, societal ja sitten tai governance-puoli, niin se environmental-puoli, ympäristövastuupuoli pitää voida raportoida. Ja kun yritykset ei edes tiedä sitä, että mikä on se heidän oman tietojärjestelmänsä ja omistamansa koodin hiilijalanjälki, niin, tai ylipäänsä edes energiankulutus, niin aika vaikea niiden on tehdä sitä. Mulla ei ole mitään käsitystä, että millä tavalla tosi moni firma meinaa toteuttaa sen heidän ESG-raportointinsa. Muistaako ne ottaa huomioon heidän tietojärjestelmät, jotka on kuitenkin kohtuullisen, saattaa olla aika energiasyöppöjä. Tällä hetkellähän näistä isoista julkipilvistä saa jo jonkunlaista raportointia. Sekään ei ole oikeastaan niin kuin hirveän hyvää raportointia ja perustuu käytännössä arvauksiin. Tässä päästölaskennassa ylipäänsä siinä on paljon tämmöisiä juttuja, että ne perustuu olettamuksiin ja arvauksiin. Ne on valistuneita arvauksia, mutta ei semmoista oikeasti voida saadakaan, että saataisiin absoluuttista arvoa siitä. Et siinä on niin monta erilaista muuta komponenttia, joihin liittyen siitä, että minkälaisilla yhteyksillä sitä käytetään. Käytetäänkö nyt mobiiliverkkojen yli, minkälaisten mobiiliverkkojen yli käytetään ja käytetäänkö me, missä ne käyttäjät sijaitsee ja että onko käyttäjät nyt Amerikassa vai Suomessa ja missä ne palvelinsalit on ja minkälaista polkua. Ne on oikeasti loppupeleissä aina arvauksia siitä, että mikä on se järjestelmän kokonaisenergiankulutus, minkälaisen hiilijalanjäljen se muodostaa. Mutta tärkeä juttu siinä on se, että ei keskitytä vaan niihin hiilipäästöihin. Monihan puhuu itsensä ikään kuin vapaaksi näistä tämmöisen niin kuin hiilisynneistä, tämmöisen anekaupan turvin, että ne tietää, että niillä on tämän verran suunnilleen päästöjä ja me istutetaan nyt noita puita tuonne Etelä-Amerikkaan, niin sillä me ostetaan nämä meidän hiilisynnit nyt anteeksi. Mutta meillä on kuitenkin globaali energianiukkuus. Niin kauan kuin meillä ei ole 100% puhdasta energiaa joka paikassa, niin kauan me poltetaan noita fossiilisia. Ja vaikka sä ostat sitä tuulivoimaa tai vaikka sä ostat sitä ydinvoimaa tai vesivoimaa, että sulla on semmoinen sopimus, niin sähköverkko toimii kuitenkin jo ihan vaan Suomessakin niin, että sun on pakko tuottaa energiaa saman verran koko ajan kuin mitä sähköä kulutetaan. Ja silloin kun on talvi, on 30 pakkasta, meillä on lauantai-ilta ja ihmiset laittaa sähkösaunat päälle, tai perjantai-iltana, niin vielä teollisuuskin saattaa pyöriä aika kovalla voimalla, niin kyllähän meillä erilaiset varavoimalat menee siinä kohtaa käyntiin, ja siellä poltetaan sitten öljyä tai kivihiiltä tai jotain muuta vastaavaa. 15%, Suomihan on tosi edelläkävijä. Suomessa on 85% tällä hetkellä tuotetusta energiasta on jo hiilivapaata, ei fossiilista. Ja 15% on kuitenkin vielä fossiilista. Ja sitten kun katsotaan koko maailman tilanne globaalisti, niin se on aivan erilainen. Sitten se on aivan erilainen, joo. Mutta senkin suhteen se on tärkeää, että jos haluaa miettiä sitä, että haluaa tehdä mahdollisimman kestävää ratkaisua, niin Suomi on hyvä edelläkävijä maa siinä. Kannattaa valita semmoinen palvelu, missä ne palvelimet pyörii Suomessa. Että verrattuna johonkin Kiinan tai Yhdysvaltojen tilanteisiin, niin siellä ollaan tosi kaukana. Niinpä. Niin ja nythän tästä on paljon tässä puhuttu nyt niin kuin keskusteluista, että Suomi on tavallaan edelläkävijä näissä monissa asioissa, niin kuin mitä tulee vihreisiin asioihin, ja sitten tavallaan kyseenalaistetaan sitä, että onko siinä järkeä, kannattaako meidän olla edelläkävijä, kun maailmassa keskimäärin kaikki muut on, niin kuin tulee pitkällä perässä, mutta ehkä siinä varmaan kysymys enemmänkin just siitä, että miten meidän pitäisi niin kuin enemmän pystyä hyödyntämään sitä, että me ollaan ihan siellä kärjessä, että siinä varmaan niin kuin sitä potentiaalia niin kuin olisi paljon, että sitä voidaan sitten kehittää ja viedä eteenpäin tätä meidän omaa osaamista ja omaa tekemistä ja sitä, että meillä on niin kuin asiat keskimääräistä paljon paremmin. Joo, ja kyllä mä näen, että se on iso mahdollisuus myös Suomelle. Niin. Että jos meillä Suomessa toimitaan kärkimaana tässä ja me muodostetaan niitä parhaita käytäntöjä, niitä voidaan ottaa myös muualle sitten mukaan. Ja onhan tämän, niin kuin vaikka tämän vihreän ohjelmistokehityksen parissakin Suomessa on tosi hyviä hankkeita. Esimerkiksi nyt oli Mitfidi-hanke, jossa meillä oli Atots oli myös tekemässä arviointia tähän Mitfidi-hankkeen sisältöihin. Eli Mitfidi-hanke pyrki kehittämään kriteerejä ja mittaristoja julkisiin ICT-hankintoihin. Eli millä pystyttäisiin varmistamaan sitä, että julkiset ICT-hankinnat
tehtäisiin niin, että sieltä tulee energiatehokas ohjelmisto lopputuloksena ulos. Mitä siinä pitää ottaa huomioon? Ja me peilattiin tätä Mitvidi-hankkeen sisältöä myös tähän meidän omaan auditointimittaristoon ja tehtiin siihen liittyviä huomioita. Siitä löytyy itse asiassa video meidän nettisivuilta, kannattaa käydä kurkkaamassa. Joo, ilman muuta. Mites mitä sä ylipäänsä oot tuosta niin kuin reguloinnista ja tämmöistä niin kuin sääntelystä, että kaivataanko sitä tälle alalle kuinka? No mä ainakin kaipaisin sitä tosi kovasti, ja mä uskon, että kyllä se 10 vuoden päästä on tilanne se, että kun sä lataat sieltä Play-kaupasta jonkun appin, niin siellä on pakollisena olla ja ilmoittaa, että mikä on se energiatehokkuusarvo sille appille. Ja todennäköisesti siinä tulee jonkinlaisia insentiivejä vielä tulemaan, että sä saat sen pienemmällä maksulla, pienemmällä kustannuksella, kun se on energiatehokkaampi se sun järjestelmä, mikä siellä Play-kaupassa nyt pyörii. Ja EU-tasolta, mä luulen, että EU tulee olemaan se, joka ratkaisee pelin. Että EU tulee määrittämään semmoiset yhteneväiset kriteerit. Mutta niitä kriteerejä ei ole vielä luotu. Että ne ei ole vielä valmiita, mutta tämä on niin iso asia ja tämä on koko ajan enemmän ja enemmän tapetilla, niin mä uskon, että regulaatio ratkaisee tämän pelin lopulta. Ihan samalla lailla kuin niissä jääkaappipakastimissa. Niin. Että varmaan se on kaksi merkittävää tekijää. Toinen on tosiaan tämä regulaatio, että saadaan sinne tavallaan niitä ohjenuoria, minkä mukaan toimitaan, ja myöskin se, että niitä myöskin jollakin tavalla valvotaan, ja just esimerkiksi kannusteiden kautta, että kannustetaan tekemään niitä järkeviä ratkaisuja siellä, ja toisaalta sitten se, että minkälaista keppiä siellä sitten mahdollisesti käytetään, että jos niin kuin ei näihin vaatimuksiin päästä, että varmaan tämä on toinen puoli, ja toinen puoli varmaan sitten on just tavallaan tämä yleinen tietämystaso, ja se, että me saadaan se näkyvämmäksi, ja sieltä sitä kautta niin kuluttajat, kuitenkin monet asiat lähtee nimenomaan kuluttajapuolelta, että kun kuluttajat ensin niin ottaa jonkun asian omakseen, niin sitten se lähtee leviämään myöskin sinne yrityspuolelle. Joo, mä uskon, että itse asiassa tämä niin ESG-raportoinnin tulo itsessään jo myös vie yrityksiä siihen suuntaan, että näistä keskustellaan muuallakin kuin siinä pelkästä propellihattupäiden porukassa, siellä teknologiaporukassa. Tästä tulee ESG-raportointi on monesti, siellä on, riippuu miten iso firma, mutta joku yhteiskuntasuhdevastuujohtaja, joka istuu johtoryhmässä, siellä on talousjohtaja, jota tämä asia kiinnostaa. No vihreät asiat myy, markkinointijohtajaa rupeaa kiinnostamaan. Ja no minkä takia markkinointi tekee duunia, se tekee myynnin takia duunia. Että kyllähän tästä saa niinku kilpailuetua myös isosti. Tässä voit myös markkinoida ja myydä sitä sun omaa järjestelmääsi, että tämä on toteutettu niin energiatehokkaasti kuin mahdollista. Tämä myös sille loppukäyttäjälle, loppuasiakkaalle, heidän ei välttämättä tarvitse hommata uusia laitteistoja. Että tämä laitteiston näkökulma on semmoinen kanssa, että mikä tässä niinku unohdetaan, että tämmöinen käytöstä poistettu tietotekniikka, romu on tällä hetkellä, niin kuin, se on eniten kasvava jätelaji maailmassa. Ja aivan. Sehän johtuu juuri tästä, että aina on tullut ne tehokkaammat vehkeet, kun on tarvittu ne tehokkaammat vehkeet. Et sä tee enää mitään sillä 2000-luvun alkupuolen läppärillä, kun et sä pysty ajamaan niitä ohjelmistoja, mitä sä käytät sillä. Sulla on pakko hommaa ja aina uudempi ja parempi. Ja nyt sitten, jos sä pystyisitkin rakentamaan energiatehokkaammat ohjelmistot, semmoiset, joita sä voit käyttää pienemmällä prosessoriteholla, pienemmillä muistimäärillä, niin ne olisi pitkäikäisempiä ne laitteet. Et ylipäänsä ei lasketa sitä semmoista elinkaarikustannusta sille koko järjestelmälle, niin kuin mitä se tarkoittaa järjestelmän niin kuin itsensä kannalta, mutta sitten myös loppukäyttäjien kannalta. Kun niistä tehdään raskaampia jatkuvasti, niin sitten myös laitteisto pitää uusia. Kyllä. Ja varmaan yksi hyvä esimerkki tavallaan, mitä moni ei tiedä tai ainakaan tuo ajatelleeksi, kun käyttää verkkoa, että kuinka paljon just se mobiiliverkko on tavallaan energiasyöpömpää verrattuna sitten vaikka kuituyhteyksiin. Joo, juurikin näin. Et kaikki nämä niin kuin vaikuttaa siellä matkalla sitten siihen kokonaispottiin. Joo, ja se on hirveän vaikeakin määrittää se, että jos joku tämmöinen iso järjestelmä, jolla on paljon käyttäjiä, että mikä on se kokonaisenergiajalanjälki, minkä se muodostaa. Että kun sä otat huomioon ne kaikki loppukäyttäjät, jotka erityyppisistä yhteyksistä käyttää sitä, että sulla on montako erilaista kännykkämallia on olemassa, jotka kaikki käyttää myös eri määrän energiaa, kun ne käyttää sitä järjestelmää, tai montako erilaista läppäriä tai mitä ikinä onkaan, niin se on hirveän vaikea kartoittaa se kokonaisenergiajalanjälki siitä.
Ja sitten siinä on myös sen kehittäjän vastuulla on myös määrittää, että minkä osuuden sä siitä sysäät ikään kuin sen loppukäyttäjän puoleen ja minkä sä hoidat itse. Eli että minkä osan laskennasta annat hoitaa siellä päätelaitteella ja mikä tehdään jossain muualla. Että mikä viedään siihen tiedonsiirtoon ja mikä on päätelaitteella. Että sekin on tosi tapauskohtaista, että mikä on energiatehokkain tapa toteuttaa se. Niinpä. Ja eipä keskivertokuluttaja taaskaan sitä tiedä, että missä päässä se laskenta tapahtuu. Eikä sitä kiinnostakaan, niin. Että se nyt pelaa sitä peliään siinä. Niin... se on juuri näin. Aikamoinen aihe. Keskusteltavaa riittäisi varmaan kuinka paljon, ja etenkin tietysti toivotaan, että tämä tosiaan keskustelu jatkuisi ja leviäisi, että tämä on semmoinen aihe kyllä, mikä kaipaisi selvästi enemmän mediatilaa ja sanansaattajia. Joo, olen ihan samaa mieltä. Kyllä. Te teette hienoa duunia siellä Atotsissa ja tosiaan tosi mukava, Mikko, kun pääsit mukaan tähän podcastiin. Tuleeko sinulle vielä mieleen tähän loppuun vielä jotakin semmoista kuulijoille, että mikä olisi ainakin hyvä muistaa tästä keskustelusta? Kattokaa ne kissavideot 480-vuotiaana. Aivan. Sieltä asetusten takaa saa sitä resoa pienennettyä. Niin Joo, juuri näin. Siinä on hyvä ensimmäinen steppi. Joo. Hyvä. Hei, kiitoksia paljon, että tulit vieraaksi. Oli tosi mukava keskustella ja jatketaan eri foorumeissa tämänkin aiheen esilläpitoa ja viedään tätä energiatehokkuutta eteenpäin. Näin tehdään. Kiitos, kun sain olla vieraana. Kiitos paljon. Moi moi.